Nyt on se aika, nyt täytyy olla rohkea, nyt täytyy uskaltaa. Lähtövuorossa Pohjois-Karjalan seurakoirat joukkueesta Maiju Pärkkönen ja Tummel. Boksialla 6, 3 rajan jälkeen yhteistulos -5.05. Ja tämän parin täytyy tehdä aika 31.96 siirtääkseen joukkueensa kärkeen 31.96. Hyvää vauhtia mennään. Tässähän on aikaa vielä melkein puoli tuntia jäljellä. Ei mitään. Hoppu aivan loistava puomin kontakti. Kyllä siinä varmaan ohjaajalla on pulssi melko korkealla.